Säätötalolla ovet paukkuvat. Kenen kantti kestää ja pysyykö RKP mukana hallitusneuvotteluissa? Näistä asioista puhutaan tänään. Mukana perussuomalainen, perussuomalaisten entinen puheenjohtaja Timo Soini ja Ellunkanojen toimari Taru Tujunen, kokoomuksen entinen puoluesihteeri. Tervetuloa teille. Kiitos, Kiitos paljon. paljon. Puhutaanpa nyt näistä hallitusneuvotteluista tähän alkuun. Viikonloppuna tietysti tilanne ajautui kovasti kriisiin, kun RKP vaati muutoksia maahanmuuttoohjelmaan tai tähän maahanmuuttopaperiin, mutta sitten kauhean dramaattinen päivä oli ja lopulta saatiin ainakin jonkinlainen sopu aikaiseksi. Niin onko se oikeisto hallituksen syntynyt, Timo Soini, varmaan? Ei se varmaa, mutta on se todennäköistä ja on se toivottavaa vaalituloksen perusteella, että että meillähän ne ihmiset käy vaaliurnilla sen takia, että sillä äänellä on merkitystä ja nämä kaikki puolueet, jotka siellä säätytalolla on, pärjäsivät vaaleissa. Kokoomus ja Perussuomalaiset voitti ja vaikeassa vaalissa niin kristillisesti ja tota RKP piti asemansa. Demokratian kannalta olisi tärkeää, että tämä syntyisi, että he saisivat vastata huutonsa ja, ja näyttäisivät, että onko heistä mihinkään. Sitä vähän kyllä epäilen, mutta se on taas toinen asia se. <coughs> niin, epäilet siis mitä? No kyllä tämä aika vaikea on tämä tilanne, että tämä Marinin hallituksen perintö niin kuin taloudellisessa mielessä on katastrofaalinen ja, ja myöskin henkisessä mielessä. Niin mä odotan konservatiivisempaa arvopolitiikkaa, mä odotan hmm. yrittäjämyönteisempää talouspolitiikkaa ja, ja etenkin ne bensa- ja alueasioissa niin kuin järjen ääntä ja toivottavasti sitä tulee ja, ja näkee, mutta tämä kansainvälinen kehys on tosi hankala. Ukrainan sota ei ole loppumassa. Uusia kriisejä näyttää Euroopan rajoilla pukkaavan Kosovon, äh Serbian kriisi, mm. mahdollinen uusi pakolaiskriisi Joo, Sudanista kyllä. ja muita tällaisia. Mitä ei sana, ole helppoa. Ei ole helppoa. Mitä sanoit, Taru, kun tietysti maahanmuuttoasiat ja ilmastokysymys oli se vaikea ja niihin nyt sitten saatiin jonkinlainen kompromissi, niin onko tämä nyt sitten tässä, että tuleeko meille nyt perusporvarihallitus, onko se varmaa? No kyllä mä olisin Timon kanssa vähän samaa mieltä siitä, että, että kaikkihan toki on politiikassa aina mahdollista, mutta että kyllä se todennäköiseltä näyttää, että tästä hallituskasaan tulee. Mm. Joskin mä oon tainnut kuulua koko ajan vähän siihen leiriin, että musta on ollut siis koko ajan todennäköisempää, että tästä syntyy hallitus, kuin että tästä ei syntyisi hallitusta. Niin. kuka noissa viikonlopun väännöissä sitten? Minkälaisen käsityksen te saitte? Perussuomalaiset vai RKP? RKP siellä, siellä, vähän piti jännitystä yllä. Mä luulen, että Orpo voitti, koska se näytti niin kuin täysjärkiseltä siinä, että, että tämmöinen loiskiehunta, joka syntyi sen jälkeen, kun on paperi sovittu. Sehän pitää se neuvotteluvoima käyttää siinä vaiheessa, kun se paperi tehdään, eikä sitten pillitetä sen jälkeen, että mitä siellä Kuka lukee. Kuka siinä näytti epätäysjärkiseltä? No kyllä mun mielestä siis ensin tietysti RKP rupesi nillittämään, että me ei voida tätä hyväksyä. No sitten me ei tässä vaiheessa tiedetty, että Grönruus oli heittänyt helistimen nurkkaan tämä perussuomalaisten entinen puoluesihteeri ja marssinut ryhmästä ulos. Ei tämä ole tapa tehdä niin hmm. politiikkaa. Tapa tehdä politiikkaa on vääntää ja sitten kun on väännetty, niin sitten käsi yli ja sovittu. Se on ainoa tapa, millä syntyy niin kestävää jälkeä. Ja tässä niin kuin mun mielestä Petteri Orpo näytti järkevältä, että kun pysyi niin kuin kaukana ja onnistui siinä aika hyvin. Toinen, joka näytti järkevältä, oli Sarjeessa ja ei ottanut kantaa koko sotkuun. Yhtään mihinkään. Mihinkä. Tuota, oliko tämä kesäteatteria vai mistä tässä oli kyse? Haluttiin jotenkin asemoida itsensä tietyllä tavalla. Niin no, kyllä, mä luulen, että se kipu sinänsä on ihan aitoa ja oikeaa. Et, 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 kyllä me, Jos me katsotaan sellaista niin kuin perinteistä politiikan nelikenttää, jossa toisella vaaka-akselilla on vasemmisto-oikeisto, talouspoliittiset kysymykset ja sitten pystyy akselilla niin arvokysymykset, konservatiivit, liberaalit, niin kyllä me nähdään siinä, että jännite jotenkin perussuomalaisten ja RKP välillä on ihan aito. Ja uskon siis siihen, että se on jännite, joka ei tule menemään ohi myöskään hallitusohjelman neuvotteluiden jälkeen. Se, että kuinka hyvin. Niin kuin sitä sitten pystyy pääministeri pitämään sitä jännitettä pois näkyvistä tai pystyy luomaan siihen sitten jonkunnäköistä liennytystä, niin se on sitten toinen kysymys ja se on tietysti pääministerin tehtäväkin kaiken kaikkiaan. Sinänsä uskon, että kipulu on aitoa. Oliko siinä sitten aidosti vaara se, että hallitusta ei syntyisi tai, tai muuta, niin, niin, niin mä luulen, että siinä voi olla, että, että siinä oli sitten ehkä niin kuin, tosi paljon niin kuin, no semmoista niinku tavallaan odotusta, että, että vaikea sitä niinku täältä ulkopäin on arvioida, mutta musta on ollut siis enemmän tai vähemmän selvää, että tästä kuitenkin hallitus on hyvä vauhtia syntymässä. anna maja Henriks, RKP-puheenjohtaja, sanoi, että nämä neuvottelut ei ole herättänyt luottamusta ja BioD, Eva BioD siellä pitkän linjan kansanedustaja RKPstä, niin voi huonosti. Purra sanoa, että tilanne on edelleen hauras ja Orpo puhuu siitä, että kaikilla on vähän paha mieli, on vähän harmittaa, niin, niin kuinka tyypillistä retoriikkaa tämä on tämmöisessä tilanteessa, missä tämä kertoo? No aika tyypillistä nyt on viides viikko menossa, niin metalli väsyy. Eli kun ihmiset joutuu pomppaan siellä ja liian vähällä unella ja muukin elämä painaa päällä, aletaan vähän kyseleen, että onko tässä elämässä mitään muutakin, mutta tiedoksi vaan ministereille, teillä ei ole mitään muuta elämää. Auto tulee hakeen 7.15 ja kippaa 10 uutisiksi kotiin ja sitä se on parhaimmillaan. Mutta kyllä tämä, niin kuin tämä, koko kuvio, niin täytyy muistaa, että perussuomalaiset neljä kertaa isompi kuin RKP. Neljä kertaa. Niin kyllä sen pitää näkyä niin kuin politiikan sisällössä ja RKPltä on vähän unohtunut se, että, että he joutuu niin joustamaan. Persothan on niin joustava kuin rautakanki. Ja se riippuu tietysti, kenestä sieltä kysytään, mutta osallahan ei ole niin kuin kompromissin tekokykyä, että kyllä siinä Riikka Purral tulee vaikea paikka oleen sit, kun ihmiset näkee, että mikä se pohjapaperi on, mehän ei sitä tiedetä, mm. mutta jos Persujen tuloraja tavoite oli kolme tonnia ja, ja tota, sit kaksi ja puoli oli niinku periaatteessa kipuraja ja tullaan 1600, niin ei sitä nyt ihan, ihan suurena pistevoittona voi pitää, mutta se on sitten eri asia, että kannattaako tuosta työperäistä maahanmuutosta pitää niin hirveätä räikkää, koska tota siihen löytyy sitten muita keinoja kuin tulorajat. Mm. Ja, ja tota me tarvitaan kuitenkin niin maatalouteen ja monille aloille työntekijöitä. Ja, ja, ja tota tässä mielessä niin, niin tota ei se itse lopputulos ei ole mikään katastrofi, mutta sehän ei aina politiikassa merkkaa, miten asiat on, vaan miltä ne näyttävät. Mitä tämä tämmöinen retoriikka kertoo tulevan hallituksen toimintakyvystä? No en mä tiedä, kertooko se siitä vielä yhtään mitään. Mä ajattelen sen vähän samalla tavalla kun Timo totesi sen, että, että politiikassa on niin väliä sillä myös, miltä se näyttää, ja, ja kun me seurataan tätä nyt ulkoa päin, niin onhan tässä nyt ilman muuta kysymys siitä, että molemmat puolueet, sekä perussuomalaiset että RKP kommunikoi koko ajan myöskin niin omalle joukolleensa jotakin, ja siellä kommunikoidaan sitä, että nyt tehdään kovasti töitä, ja me ollaan tiukkoina, ja pidetään niin tavallaan kiinni niille meille tärkeistä asioista, ja en yritä sanoa sitä, etteikö se olisi tottakin, mutta sen tarve siihen viestintään on olemassa myöskin koko ajan iso, ja, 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 ja sitten kun me tästä sitten hallitusaikaan saadaan, niin, niin, niin sitten siinä on ikään kuin pystytty osoittamaan se, että kaikki on laittaneet kaikkensa siis peliin. Mä jäin miettimään tuossa vielä, kun Timo sanoi siis sen, että miten sitä politiikkaa tehdään, niin mähän huomaan olevani sillä tavalla, vanhan kansakunnan ihminen, että huomaan ajattelevan, niin samalla tavalla, että, että pöydässä neuvotellaan, ja sitten kun paperi on sovittu ja yhdessä tehty, niin kättä päälle ja sitten sen mukaan mennään. Mutta mä luulen, että hän jotenkin tähän... Politiikan eetokseen tänä päivänä liittyy myös tosi paljon se, että sitä politiikkaa käydään myös sen, niin kuin enemmän kuin aikaisemmin sen julkisen keskustelun kautta. En puhu siis pelkästään ansaitusta mediasta, vaan puhutaan ne ylipäätään julkisen keskustelun kautta ja, ja, tota, ja, ja, ja haetaan ikään kuin sosiaalisen median kautta pisteitä ja, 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 ja tehdään sitä politiikkaa valtavasti niin kuin sellaisen, sellaisen niin kuin menettelytavan kautta ja, ja se tietysti vaikeuttaa sit sitä, että lyödään kättä päälle ja mennään niin kuin eteenpäin ja, ja, mä luulen, että tämä on varmaan semmoinen niin politiikan jotenkin perinteiseen tekotapaan liittyvä mm. niin muutos, joka on tapahtunut viimeisen kymmenen vuoden aikana. Puhutaan sitten vähän tuosta RKPn kipuulusta, kun tosissaankin anna maja Henriksson on kritisannut tuota, tuota, tapaa, millä neuvotteluja käydään ja Eeva Bioden sanoi, että hän voi huonosti, hän on yrittänyt sitä maahanmuuttopöytää, pöytää, missä hän istuu, niin antaa pois, mutta Oho, nyt, mulla, nyt mulla on käsinkirjoituskin hyppii tuonne, antaa pois, mutta kukaan ei halua ottaa sitä takaisin ja, tai ottaa sitä häneltä. Ja sitten RKP, nuorisojärjestön puheenjohtaja, käveli ulos. Niin mikä, miltä se näyttää? Miten tämä rkp RKPn liberaali siipi, nämä ihmisoikeusaktivistit, pystyy sopeutumaan tähän hallitukseen? No kyllähän se vaan on sopeuduttava, koska heillä voi olla sellainen mahdollisuus, että he ei ole hallituksessa ollenkaan, niin Sipilän hallitukseen heitä ei otettu. Se ei johtunut niinkään jostain RKPn poliittisesta mielipiteestä, vaan se ei sopinut valtakuvioon, koska ei heitä tarvittu siinä heidän kansanedustajiaan. Sinä niin, torppasit heitä. Torppasin, Minä... joo, koska ajattelin sen näin, että jos on vääntötilanne, niin RKP valitsee aina kokoomuksia keskustan ennen perussuomalaisia. Niinhän ne olisi tehnytkin. Niin, niin tota, totesin, että nyt on hyvä niin kuin, tormistautua ja... Lähtee itteensä ja linjaansa etsimään oppositiosta. He viihtyvät siellä erittäin huonosti ja he eivät halua sinne takaisin, koska nyt ei ole kysymys pelkästään ruotsin kielestä. Perussuomalaiset on antanut tässä kaiken periksi. Nyt. Ruotsin kielestä pakkoruotsista. Ei ole puhuttu yhtään mitään. Minun aikana tuli kielikokeilut ja muut. Mutta se on eri asia. Mutta nyt on se, että heillä on... Emme vielä tiedetä oikeastaan, että mitä on. Kyllä me tiedetään, pitä. siellä ei ole mitään. Niin tota, oh. jos ei tämän jälkeen avata. Mutta tota, Vaasan sairaala, Pietarsaaren sairaala, monet tällaiset asiat, ne on RKPlle tärkeitä. Turkistarhaus. Samasta naalista saa sekä Karvahatu että puuhkana Biodelle, ja se on molemmille sopii, perussuomalaisille ja RKPlle, ja, ja tomaatit on paljon sellaisia asioita, ja myös sitten nämä osakesäästötilit, säätiöiden verovapaus, monet muut, ne lentäisivät, kokoomus voisi jopa niin kuin osana pakettia syy, suostua verottamaan Konstanzfundet-säätiötä, mutta kun RKP on siellä, sitä ei tapahdu. RKPllä ei semmoista kynnystä ole, mihinkä se kumpastuu. No, mä ajattelen siis sen sillä tavalla myöskin, että musta meille jää niinku huomaamatta se, että eihän RKP ole yksinomaan vain ja ainoastaan nyt ikään kuin sit se RKP, joka tässä maahanmuuttokeskustelussa näkyy julkisuuteen, vaan se, että, että jos katsotaan sitä samaa äskeistä kuvaa, johon viittasin, että jos me katsotaan, että miten RKP, niinku kansanedustaja, eduskuntaryhmä suhteutuu niinku arvo, niinku arvojanalla, perussuomalaisten ryhmään. Jos me katsotaan se sama kuva, mutta me katsotaan se RKPn ehdokkaista. Ja niin me nähdään, että se RKPn ehdokasporukka on ihan samalla tavalla levällään siellä konservatiivinen niin kuin sektorilla, kuin vaikka kokoomus on, eikö niin? Jolloin niin kuin, tavallaan RKPn eduskuntaryhmä ei ole koko kuva siitä, että ketä kaikki RKP-läiset on. Mm. Ja silloin me tullaan tavallaan juuri näihin kysymyksiin, mitä Timo tuossa nosti esille, että, että, me puhutaan siis nimenomaan niin kuin elinkeinopolitiikasta, Pohjanmaalla tai, tai siellä vaasa vaalipiirissä, entisessä vaasa vaalipiirissä tai me puhutaan nimenomaan aluesairaaloista tai me puhutaan tämän tyyppisistä kysymyksistä. Ja, ja tämä on vaikka se ei niin kuin tässä maahanmuuttopoliittisessa keskustelussa näin ulospäin, mutta se on kuitenkin se todellisempi kuva siitä, että mikä RKP mikä se RKP niin kuin, tavallaan niin kuin, niin kuin kokonaisuudessa onko se on. se enemmänkin edunvalvontajärjestö nykyään kuin puolue? No en mä tiedä, onko se edunvalvontajärjestö, mutta mä ajattelen niin, että RKP nykyinen eduskuntaryhmä ei tällä arvoasteikolla edusta itse asiassa sitä kokonaiskuvaa niin RKPstä, mitä RKP niin kuin, ihan oikeasti on. Ja, ja, koska RKP pitää myös pitää huoli siitä, että ne vaikkapa Vaasan vaalipiirin niin kuin konservatiivisemmat RKPn äänestäjä pysyy tässä niin RKP-leirissä mukana, niin on aivan selvä asia, että RKPllä on siellä pöydällä niin kuin muutakin niin kuin edunvalvon tai muutakin tavallaan niin kuin tavoitteita kuin vain ja ainoastaan mm. vaikkapa tähän maahanmuuttoon liittyvät kysymykset. Tämä oli tosi olennaista, mitä, mitä Taru nyt sanoi. RKP pelasti neljännen paikkansa Vaasan vaalipiirissä aivan muutamalla sadalla äänellä ja ne vuosi ö, Östmanin tota, kd tuhansia ääniä, etenkin nuoria äänestäjiä, niin olihan se RKPlle puolueena ääretön nöyrytys, että joutuisi Peter Östmanin oven eteen menemään anomaan, että tämä hallitus hoitaisi ruotsinkielisen Pohjanmaan asioita. Siellä on tämmöinen paikallinen voimakas kilpailutilanne nimenomaan Vaasan vaalipiirissä ja ja tuli RKPlle niin todella rankka varoitus. Se menetti noin 5000 ääntä siellä. Joo, näin ja, ja tota, se meni kaikki konservatiiviselta laidalta. Että nämä pitää niin kuin huomioida ja sovittaa yhteen sen takia, kun kaksi hallitussalkkua tulee, toinen tulee Pohjanmaalta ja toinen tulee Etelästä. Mm. Näin se menee, joo. Uule Norbak, entinen RKPn puheenjohtaja, moninkertainen ministeri, sanoi <coughs> aikoinaan, että niin huono hallitusohjelmaa ei pystytä kirjoittamaan, etteikö RKP sinne mukaan lähtisi, niin taru siellä nyökkäile, onko näin? No kyllä mä luulen, että se on siis näin. Että RKP luulen, myys vaikka mummonsa. Niin musta ei kysymys myymisestä, vaan siinä on kysymys siitä, että, että, että mikä siellä niin kuin tavallaan hävittävän puolella helposti tulee olemaan. Ja, tota, ja, ja, ja mä ajattelen niin, että Sipilä hallitus antoi siitä vähän niin myrskyvaroitusta, että mitä siellä voi olla, niin kuin, voisi olla niin kuin, tu, niin kuin, pahimmillaan RKP, RKPtä tavallaan niin kuin vastassa. Ja mä luulen, että ne arvioi siis sen, että, että menetettävä on liiaksi. Että kannattaa olla hallituksessa mukana, vaikka siellä hallituksessa, kun menee tämmöiseen niin kuin, niin kuin tämmöisen niin kuin Suomessa nämä enemmistöhallitukset on, niin silloin joutuu jostain antaa periksi. nyt tässä hallituksessa on nimenomaan nämä perussuomalaisten kanssa käytävän maahanmuuttopoliittinen keskustelu. Niin viimeksi tuo puolue on ollut vapaaehtoisesti oppositiossa 1978. Mm. Joo, Siberia siis... opettaa. <laughs> Suomalaisten entinen puoluesihteeri sihteeri, tuota, Simon Grönruus käveli ulos säätytalolta mm. viime viikolla, ja, ja tuota, Riikka Purrahaa sanoi, että ei sieltä kukaan käveli ulos, että, että hän joko sitten kertoi munneilla totuutta, tai hän ei ollut siitä kuullut. Mutta tuota, Soinissa tunnet Grönruusin, niin mitä ajatuksia tästä? Miksi no, hän toimi näin? Simohan on niin kuin humanistiksi, eli historioitsijaksi, lämmästyttävä yksniittinen kaveri, mutta hän on onnellinen siinä uskossaan, ja, ja se tietysti on niin kuin arvostettava piirre, mutta hän on niin yksniittinen tässä maahanmuuttoasiassa, että hän ei niin kuin pysty käsittämään, että, että otetaan tämä, mikä on saatavissa, koska toinen vaihtoehto, että ei saada mitään niin kuin esimerkiksi sinipunassa. Ja, ja tota, tätä porukkaa on aika paljonkin siinä. Mutta Simohan oli sillä lailla korrekti, että nämä on hyväkäytöksisiä poikia. Eli tota, ei ole nostanut mitään meteliä eikä mennyt rääkyyn tonne ja nyt minua sattuu ja mulla on turvaton tila tai, tai turvaton olo tai ties mitä. Vaan jäi pois, murjotti siellä alahuoli oli kuin pajatson kuppi ja sitten kun kysyttiin, niin vastasi aina samalla tavalla kaikkiin kysymyksiin. Mutta kyllä se niinku oire on siitä, että eihän se, ei se niin kovin iso se voitto ollut ja sitten riippuu tietysti siitä, että mikä tulee olemaan se – pakolaiskiintiö ja mikä tulee olemaan perheen ja nämä muut niin sanotut lisämausteet siinä, mm. siinä sopassa. Että tota, saa Mik, nähdä. Miksi se Pura tiennyt tästä? Se voi ihan hyvin olla niin, että, että siinä on ollut paljon tekemistä ja Mari Rantana unohtanut kertoa, mutta kyllähän... Aika sen, olennainen tieto. No olishan se tietysti Simon pitänyt itse kertoa. Eli mä olin 20 vuotta perussuomalaisten puheenjohtaja tiedän siitä siis jotakin, niin ei siinä vaikka tuntuu niin kummalliselta, pitihän toi nyt tietää, niin joskus se hissi vaan ei tuu ylös mm. asti, Näitö. kerta kaikki Miten sinä entisenä puoluesihteerinä, minkälainen signaali se on, että eks-puoluesihteeri tälleen kävelee ulos? No kyllä mä ajattelen siis myöskin niin, että se kertoo sen, että se keskustelu on aidosti ollut myös kivuliasta perussuomalaisille ilman muuta, että tota, että, et, et, ja sen takia ajattelen että se jännite mikä siinä on niin on aito et se, se ei ole vain tämmöistä teatteria että, mm. et, tota, ja se jännite on niin kuin, ja se on kivuliasta molemmille ja silloin kun me tehdään kompromisseja niin näin se on mutta mä ajattelen että, että siinä kohtaa korostuu myöskin jotenkin se tulevan pääministerin tai tässä tapauksessa nyt sitten niin kuin hallitusneuvotteluiden vetäjän rooli, jonka tehtävä on sitten tavalla tai toisella yhteensovittaa sitten niitä tavoitteita sellaisella tavalla, että kumpikaan osapuolta, kumpikaan osapuoli ei koe tulleensa nöyrytetyksi ja molemmat sitten voi, kun mennään säätytalolta ulos niin sitten sen hallitusohjelman takana sitten seistä. Tämä on mun mielestä siinä mielessä mielenkiintoista, että kokoomus on välttynyt kertoon kantansa julkisuuteen kokonaan. Siis totta kai EK ja korporaatiot niin kuin – painaa päälle, mutta, mutta niin kuin kokoomus tappeluttaa RKPtä ja, ja perussuomalaisia, ja ne alkaa olla molemmat aika muusina, rystyset rystys tummina, <tos> niin, <tos> niin sitten sanotaan, että eiköhän tästä vedä keskeltä. Et, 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 Petteris näkyy se, ei pidä liikaa kehua, ettei ylpisty, mutta näkyy, että hän on poliitikko. Hän on ollut niin kuin monta kertaa neuvottelemassa, hän on ollut kolme kertaa ministerinä, hän on ollut avustajana, hän tietää miten nämä hommat tehdään ja, ja siinä kannattaa odottaa niin kuin, niin kuin kissa kolon edessä, että kyllä ne sieltä ennemmin tai myöhemmin pää tulee ja sit nostetaan vaan niin sanotusti kehää. Mä ajattelen niin, että itse asiassa kun me puhutaan Petteri Orposta, niin, it, niin, niin tota, Petteri Orpo on niitä harvoja suomalaisia aktiivipolitiikassa enää tänä päivänä mukana olevia henkilöitä, jolla on suora linkki itse asiassa Lipposen hallitukseen, joka lienee sitten näistä hallituksista kuitenkin ihan niitä jotenkin niinku viimeisiä, joissa semmoista oikea niinku old school-politiikkaa on siis tehty. Et Petterihan oli silloin siis erityisavustajana mm. ja, ja tota, kokoomuksen ministeriryhmän vetäjänä silloin Ville Italan aikana, ja, ja hän on niin nähnyt tavallaan sitä, että minkälaista se hallitustyöskentely oli nimenomaan sit siihen aikaan, mm. ja, ja tässä on tapahtunut iso, tapahtunut iso kulttuurinen muutos, ja voidaan ajatella niin, että kyllä Matti Vanhasen varmaan tietysti niin kuin, Ykkönen ja kakkonen molemmat on edustanut vielä semmoista vähän niin kuin perinteisempää tapaa tehdä politiikkaa, mutta mä ajattelen, että tässä on tapahtunut sillä tavalla kyllä iso muutos ja murros. Ja Petteri ikään kuin pystyy sitä pääomaa, että hän on niin kuin tosi pitkään katsonut sitä, että miten valtioneuvostot Suomessa työskentelee ja nähnyt tosi monenlaisesta näkökulmasta niitä, niin hän pystyy sitä nyt hyödyntämään. Ja musta se siis näkyy. Kuinka paljon sillä on vaikutusta, että nyt esimerkiksi silloin kun perussuomalaiset hajosi ja siniset lähti pois, niin nyt sieltä on kaikki nämä entiset ministerit ja erkkarit, erityisavustajat tippuneet. Pois ja, ja se perussuomalaisten ryhmä on itse asiassa hallitusneuvotteluissa aika kokemata. Niin, miten no, se niinku tavallaan näkyy siinä, että no, sitten taas kokoomuksella ei ole ensimmäisen kauden kansanedustajia siellä säätötalolla käsittääkseni lainkaan? No näkyyhän se, mutta täytyy olla jollain tavalla kohtuullinen ja, ja myöskin armollinen, että tota, ei, ei opi kuin tekemällä. Ja, ja tota, se, se vaatii niin kuin työtä ja, ja perehtymistä. Koska vähän niin kuin voitto tehdään asuntokaupassakin ostaessa, ei myydessä. Niin se on tässä nyt on, on se niin kuin voittojen teon aika. Ja jos nyt ei keskitytä ja nyt ei opiskella ja perehdytä, vaan keskitytään performanssiin ja viittaamiseen niin hullusti käy. Viittaatko jul... nyt johonkin tiettyihin no, no siis en mä nyt sen kummemmin tässä, mutta sanon sen vaan, että kun viimeksi olin, niin mä olin ollut jo eduskunnassa niin kuin kolme kautta Euroopan parlamentissa, ja sitten on sanottu, että meillä oli vaikea, niin oli vaikea silloin. Mutta sitten kun katsoo tuloksia, niin mä veikkaan, että, että saako Perussuomalaiset leikattua kehitysavusta 300 miljoonaa, niin kuin me saatiin kahdeksan vuotta sitten. Mutta nyt ei ole kysymys tästä viisastelusta, vaan on kysymys siitä, että miten saadaan Suomelle paras mahdollinen ohjelma. Ja, ja se tässä pitää olla niin kuin pontimena. Meidän tilanne on aivan peevelin vaikea. Mm -hmm. Ja, ja tota, me tarvitaan poliittinen, toimintakykyinen hallitus, ja kyllä mä sitä niin kuin kannatan, vaikka mä erityistä arvoa tällä hetkellä niin kuin perussuomalaisten kykypuolelle osaan mm -hmm. tuota, niin Minkälaiset ne perussuomalaisten, nykyperussuomalaisten ja kokoomus, kokoomuksen välit tällä hetkellä on, kun tietysti Persuille jäi haavoja tästä, tästä tuota puolueen hajoamisesta ja siitä, että he koki esimerkiksi, että siniset vehkeilivät sitten kanssa, kanssa tuota, heidän selkänsä takana. Hmm. No mun on vaikea ottaa siihen kantaa, en ole silloin ollut aktiivipolitiikassa mukana, mutta kuvittelisin nyt sitten kuitenkin niin, että et välit on sillä tavalla toimivat, että kun siinä yhdessä, siellä säätytalolla nyt yhdessä kuitenkin ollaan. Ja, ja tota, mehän nähtiin myöskin pitkä tunnusteluvaihe, jonka aikana sitten Olettaisin niin, että, että on käyty myöskin perussuomalaisten ja kokoomuksen välillä, kokoomuksen välillä just tätä keskustelua, että mikä se niin kuin ikään kuin kyky toimia yhdessä kaiken kaikkiaan on. Ja se arvio siitä, että, että tässä pärjätään ja niin kuin eteenpäin mennään, niin, niin on tehty. Et, et vaikea nähdä, että sinne olisi lähetty semmoisessa tilanteessa yhdessä säätötalolle, jos, jos toimivia välejä ei olisi. Koska silloin ei voi saada aikaiseksi toimivaa hallitusta ja kyllä... Kyllä niin kuin Timo on oikeassa siinä, että, että, että Suomen haasteet tällä hetkellä on niin valtavan isot, että se olisi hirvittävä sääli, että me oltaisiin sellaisessa tilanteessa, että me ei saataisiin toimintakykyistä hallitusta ja olen sitä mieltä, että, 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 että sinne niin säätytalolle ei kannata lähteä leikkimään, jos ei olla ihan tosissaan. Mm. Joo, tämä tilanne on niin kuin vakavampi kuin ehkä ymmärrettäkään ja, ja tota, jos me nyt vaikka kuviteltaisiin, että tämä kaatussa ja sitten Petteri joutuisi soittamaan Sannalle ja aloitettaisiin se härva sotesta ja kiuru tuli sinne kuukiurusta kesää hämmentää, niin hän sai jo sen jarrutuksella aikaan, että Sipilän sotesta ei tullut mitään. Mun mielestä kokoomus siinä ylipelas kätensä ja nyt meillä on tällainen helkari mono megalomaaninen 18-alueen sote, jossa maalla on viisi palasta, joka on täysin toimimaton ja rikki. Ja sieltä puuttuu rahaa ainakin ict palkkaharmonisaatiosta ja monesta muusta. Nämä asiat pitää hoitaa. Ja sen mm -hmm. takia mäkin niin kun ajattelen näin, että, että me tarvitaan toimintakykyinen hallitus. Sitä, että jos on jossain tullut vähän kulmat mustaksi tapellessa, niin kuin itse kullakin tässä matkan varrella, ei siellä historiassa tapahdu enää mitään. Ääinen. Suomalaisten elintasosta, hyvinvoinnista, tulevaisuudesta täytyy pitää huolta, jos meillä ei ole toimintakykyistä mm. hallitusta jolla on niin suunnitelma Suomen nostamiseksi, niin me ollaan kaikki entistä pahemmassa pulassa. Nyt on sanottu, että nämä hallitusneuvottelut ovat olleet kaikkein salamyhkäisimpiä niin koskaan. Että mitään vuotoja ei ole tullut. Niin... On to nyt jotain. Jotain on tullut, mutta hyvin pieniä. Että me ei tosiaan, tosiaankaan tiedetä näistä papereista. Niin mistä se kertoo, Taru Tujuni? Mä luulen, että se kertoo siis siitä, että et, et homma kuitenkin niin kuin rallattaa eteenpäin. Et ei ole ollut tarvetta ikään kuin luoda sellaista tilannetta, jossa niin kuin hallitusohjelman Niitä kaikista hankalimpia asioita lähdettäisiin käymään niin kuin julkisuuden kautta, koska siis eihän niin kuin Huotaminen. Vuodetaan jostain motiivista niin, jostain että se, syystä. Se, että se ei mm, niin kuin tavallaan vaan siis se liittyy siihen nimenomaan, että halutaan luoda niin kuin vaikuttamiseen liittyviä, että niin kuin sellaista painetta luoda siihen niin kuin pönttöön. Ja, tuota, ja sellaista, että sitä ei ole tapahtunut, kertoo siis siitä, että siellä kuitenkin edetään määrätietoisesti ja viedään eteenpäin, kenellekään ei ole tullut sellaista suurta tarvetta. Mm. Meillähän käytiin vähän sellaista nokkapokkakeskustelua jotenkin silloin hallitustunnusteluiden vaiheessa, mutta mä voisin kuvitella niin, että se on myöskin sitten ollut pelisääntökysymystä, jossa puolueet on sitten et etukäteen, että sitten kun säätytalolle mennään, niin julkisuuden kautta asioita ei neuvotella, vaan ne neuvotellaan siellä pöydissä. tämä niin on ihan toimintakyvyn kannalta olennaista, on. että kyllähän Sipilä hallituksen sote kaatu siihen, että, että, siitä vuodettiin asioita ja julkisuuden katkoidettiin hoitaa ja ei pystytty hoitaa. Ja sinä olit hermostunut siellä Smolnassa 2015, kun hallitusneuvotteluja käytiin, ja siellä tuolitkin on kuulemma no. lennelleet, kun sinä oot hermostunut ja vuodoista... Joo, lennelleet. ei mua se... kannata hermostuttaa. <laughs> <laughs> Tämmöinen läppösä mies näin, niin kuin, ei Joo. hermostuneena, mutta hermostuneena. No se ottaa, tuolit... ottaa pannuun, jos, jos niin kuin asioita, joista on sovittu, että, että ne pysyy vihreän verran alla ja tiedotetaan, kun on valmista ja sitten julkisuuden kautta vaikutetaan, niin Päreethän siitä rauhallisemmaltakin mieltä palaa. Mm. Ja sä oot ollut 2007-2011 mm. hallitusneuvotteluissa, niin onko tuolit lennellyt silloin? No. 2007, ne oli siis kahdet tosi erityyppiset hallitusohjelmanneuvottelut, että, että tuota 2017 on niin kuin hyvä muistaa se, että, että oli niin kuin varsin toisenlainen siis se lähtökohta ja, ja tämmöistä niin kuin pitkää tunnustelua vaihdetta ei silloin käyty ja, ja oli niin kuin tosi nopeasti selvää se, että mitkä puolueet lähtee siis säätytalolle ja, tota, ja, ja ajattelen jotenkin niin, että Matti Vanhan sen johdolla silloin niitä hallitusohjelmaneuvottelut ja keskustan johdolla sitä käytiin, niin se, se meni niin kuin tosi mutkattomasti, että ei siis ei sielläkään nyt varmaan kaikki kaikista, kaikista ihan yksimielisyyteen suoraan päästy, mutta ei siellä siis mikään lennänyt. Mutta, tota, mutta silloin 2011 tietysti niin tilanne oli niin kuin tosi monella tapaa niin kuin erilainen. No, perussuomalaiset eivät tullut hallitukseen. Niin, vaali, siis me oli tilanne, jossa ne. niin. Kuin vaali voittaa te siis kokoomus oli suurin puolue, perussuomalaiset sai siis sen ensimmäisen Joo. silloin ja, ja, tota, ja, olisi ollut jotenkin... Niin kuin, niin kuin demokratian näkökulmasta olisi ollut tietysti niin kuin tavallaan luontevaa, että silloin olisi kokoomus- ja perussuomalaiset lähteneet yhdessä muodostamaan hallitusta, mutta mutta niin ei siis käynyt ja, ja, tota, ja, ja, sitten kokoomus lähti muodostamaan sinipunahallitusta ja, ja mä luulen, että siinä kävi vähän sillä tavalla, että, että, tota, että kokoomukselle tuli silloin siis ehkä yllätyksenä se, että, että miten jotenkin eri lähtökohdista, kun se semmoinen niin vanha sinipuna jotenkin lähti niin neuvottelemaan, niin, niin, niin ehkä lähti vähän erilaisesta tilanteesta ja ja, tota, ja, ja, ja sitten neuvottelut oli Pitkät, ja niissä oli monta mutkaa matkassa, niin kuin, niin kuin kaikki muistaa, että, että, tuota, että, että otettiin vähän vauhtia mm -hmm. sitten sieltä niin kuin ulkokehän kauttakin ja muuta, että hallitus saatiin aikaiseksi. Mutta että ähm, et ne oli niin kuin, tavallaan tosi erilaiset neuvottelut, toki tietysti aikakin aina muuttuu, ja, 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 ja tosissaan ehkä tämän 2007 ja 2011 välillä se isoin muutos oli se, että yhtäkkiä meillä oli kentällä niin kuin iso puolue ja iso uusi peluri ja, ja, tota, ja sillä tavalla jotenkin semmoinen perinteinen tapa muodostaa hallitusta oli yhtäkkiä vähän erilainen. Tuossahan nyt tässä tässä näissä hallitusneuvotteluissa kokoomus otti kaikki noiden reformipöytien puheenjohtajuudet ja sitten perussuomalaiset ilmeisesti niin jostain lehdistä lukivat sen suunnilleen. Niin mitä sä Soini ajattelit tästä? No mun, mun mielestä siinä vedettiin kyllä niin kuin litran mittaa, että ei olisi tapahtunut mun aikana. Mutta voi olla, että toiminnallisesti siis se on auttanut prosessia ja täytyy katsoa myöskin kulttuuria ja, ja historiaa. Kokoomushan valmistautuu hallitusneuvotteluihin jo puoli vuotta etukäteen. Mm. Ja persut katsoo, että aha, tuli tämmöinen tulos, voidaanko mennä, kun ketä lähtee sinne. Ja sitten haetaan tynkkystä ja, ja, kerrotaan, että no sä voisit mennä yleen, kun ei oikein mikään muualle voidettu sua sijoittaa. Niin tämä koko lähtökohta on niin, kuin niin erilainen – mutta se olisi niinku tekijänä se ei niinku näyttänyt hyvältä. Eli, eli tota, siinä mielessä mä sitä aikana kritisoin. Mutta lopputuloshan tietenkin ratkaisee. E, mutta totta kai, jos saat ryhmän puheenjohtajasta sihteeri kirjoittaa, niin, niin siinä joskus... Mä olin niin jotenkin luottavainen 2015, että mä ajattelin, että sihteerit ja ryhmät kirjoittaa, mitä on sovittuja – sitten verottiin, että me, me ymmärrettiin väärin. Niin ei sitä väärin ymmärretty, vaan kirjattiin epämiellyttävä asia sen verran, että siihen voidaan palata. No mä luulen, että tätä ei ehkä nyt ole tapahtunut. Ja, ja tota, siinä mielessä on tärkeää, että joku johtaa sitä prosessia. Ja Sipillä johti prosessia, rinteestään on niinkään varma, mutta nyt selvästi Petteri Orpo johtaa tätä prosessia. Ja, ja tota, silloin ei kannata ulosmitata kaikkea. Ja tämä hygieniatekijä on, niinku, on niinku tärkeä. Ja, ja tota, sen takia mä olisin pari pöytää antanut persuille puheenjohtajille, niin ei olisi tarvinnut tästäkään narista eikä spekuloida. <hysy> niin. Tota, ähm, minkälainen oppositio, silloin kun rakennetaan hallitusta, niin rakennetaan myös tulevaa oppositiota, mm -hmm. niin Taro, miten sä näet, että minkälainen meidän tuleva oppositio, missä iskussa se nyt sitten on, mahdollinen tuleva oppositio, eihän mm -hmm. me vielä tiedetä, että kuinka mm -hmm. tässä käy. No vähän ajattelen siis niin, että tämä että vaalitulos oli siis sellainen, niin kuin sitä on tosi paljon yritetty spinata niin kuin moneen suuntaan, mä ajattelen, että se oli itse asiassa harvinaisen niin kuin, niin kuin tylsä tai yksilitteinen siinä suhteessa, että tässä vaalissa, Oppositio voitti ja hallitus hävisi. Piste. Eikä siinä ole niin absoluuttisesti niin kuin kahta puhetta. Niin kuin mitään, siinä ei tapahtunut mitään muuta sen ihmeellisempää. Ja, ja tota, ja se tarkoittaa tietysti sitä, että jos meillä oli punavihreä niin kuin hallitus, edellinen oli punavihreä hallitus, niin meillä on siis punavihreä oppositio nyt, joka niin kuin taatusti ikään kuin. Tulee siis sitä niin kuin jotenkin ideologista positiota hyödyntämään, kun, kun oppositiopolitiikkaa tehdään. Se voi olla hallitukselle uhka tai sitten ei. Mm. Mutta se kiinnostava oppositiopuoli on siis keskusta. Ja, ja tota, että mitä tapahtuu, niin kuin, Kyllä. miten Suomen keskusta tässä tilanteessa aikoo nyt toimia? Keskusta, joka. Samassa tietysti... porukassa, punavihreässä porukassa, kun hallituksessakin niin. oli. Tätä niin tarkoitan, että mm. tavallaan kun keskusta oli niin väärässä porukassa tässä hallituksessa, niin onko keskusta nyt myös väärässä porukassa siis oppositiossa? Mm. Ja se on mun mielestä semmoinen niin poliittinen kysymys, joka, joka jää nähtäväksi. Keskusta on tietysti historialtaan merkittävä suomalainen puolue, jolla on siis suuren puolueen identiteetti ja pienen puolueen eduskuntaryhmän koko. Mm. Ja, tota, ja, ja, ja siihen on päädytty niin kuin sen takia, että ollaan oltu jotenkin väärässä porukassa. Hallituksessa nyt se kysymys kuuluu, että missä porukassa keskusta on, kun mennään oppositioon. Ja se on mun mielestä se kiinnostava näkökulma. Jos ennustaa sen verran pitäisi, niin siis sen, että keskusta täällä terottaa kirveitä ja veitsiä ja hampaita ja kynsiä ja on varmina tarttumaan niin kuin perussuomalaisten niin kuin, niin kuin purkatukassa tota oppositiopolitiikkansa kanssa. Kyllä. Koska tietysti se perussuomalaisten tulos jotenkin tuo maakunnassa oli niin, niin kuin vastaanpanematon ja niin jotenkin niin kuin keskustalle tyrmäävä, niin, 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 olisin yllättynyt, jos ei keskusta niin erityisen paljon patea käyttäisi perussuomalaisten Keskustaa. niin kuin Kes... Niin kuin sen kiusaamiseen, on mutta siellä, jää nähtäväksi. Niin, Keskustaa siellä, siellä perussuomalaisten kimpussa ja muutenkin varmaankin tulossa aika vaikea hallituskausi, kun talous on, taloustilanne on, mikä on, valtavat sopeutukset edessä ja, ja tietysti tuo sote siellä. Niin sanoppa sinä vielä Soini tähän, että minkälainen on Riikka Purran stressin sietokyky, sietokyky? No... Se jää tietysti nähtäväksi, mutta kyllä suupiellä talkaa välistä olla niin kuin 20 vaille neljä asennossa, niin kuin Heidi Hautalalla tuppaa oleen niin kuin pysyvästi, niin, niin tota, kyllä, se, kyllä, se, koville ottaa, mutta mä toivon tietysti, että että niin kuin porukka olisi puheenjohtajalle lojaali sen jälkeen, kun on sen valinnut itselleen. Ja, mm. ja tota, tässä mielessä niin en mä mitään pahaa perussuomalaisille toivo. Mutta kova tulee löyly olemaan, ja, ja keskustassa tulee, nousee Hannu Hoskoset ja, ja Antti Kurviset ihan toiseen sfääriin, kun on nähty. Ja, ja pohjatkin on jo aika hyvät. Ni, niin tota, mutta punavihreistä niin Persuille ei ole mitään haittaa. Kiljukoot mm. siellä vaan ja, ja juokoon niin viina ja kallion kuppiloissa. Se ei vaikuta niin kuin yhtään mitään eikä sen pidä antaakaan vaikuttaa yhtään mihinkään. Mutta niin kuin, se iso, iso kuva on, että Kestätkö leikin? Ja tämä on se persujen juttu. Ja yksi asia on muuttunut pysyvästi. Perussuomalaiset käy vaalitaistelua joka päivä mm. reaaliajassa, somessa. Ja tämä voi olla heidän kannatuksensa mm. pelastus. Hyvä. Hei, kiitos oikein paljon Tujunen ja Timo Soini. Kiitokset katsojille. Me nähdään taas ensi torstaina, silloin uudet aiheet.